Eli moi, se oli SessuPetchups täällä ja tosiaan tervetuloa katsomaan uutta videota. Ja tänään, kuten viime vuonna, mä esittelen teille mun joululahjat. Ja kuten mä varmaan viime vuonnakin mainitsin, niin nää videot ei ole todellakaan tarkoitus, että kehuskelis lahjoilla, vaan mä ensinnäkin tykkään katsoa näitä videoita, kun muut esittelee niitä joululahjoja. Ja näitä on myös super hauska kuvata, joten siksi teen. Ja myös, että moni teistä oli toivonut, että mä tämän tänäkin vuonna teen. Ja uskokaa tai älkää, mä olen tässä videossa tämmöisessä. Tää on vissiin yöpaita, mut se on söpö, joten mun mielestä näistä tulee ihan joulufiilis, kun on mukavat vaatteet ja vaikka nyt joulupyhät onkin mennyt jo ja mä teetän vähän myöhässä, mut ei se mitään. Aloitetaan mun tärin nostamasta lahjasta, joka on ensinnäkin tää ihan super söpö kaulakoru. Tässä kaulakorussa on niinku tullaan sydänlukko, sit siellä on avain ja pieni sydän vielä. Mä tykkään tästä ihan super paljon ja mä rakastan hopeisia koruja, joten. Ja sit mä sain myös mun täriltä tällaisen ihan sikasöpön vaaleanpunaisen paidan. Voiko olla, että joka kerta kun mä rupeen kuvaa, joku pitää meteliä? Mä sain mun isovanhemmilta tämmösen ihanan viininpunaisen huivin, mikä on hyvin kimalteinen, jos näette sen kimalteen. Ja joulu ei voi olla joulu ilman, että sais jotain mukavaa päälle. Joten mä sain ihanan yöppärisetin ja tässä super söpöt yöppärihousutkin. Tässä on aivan ihana kuosi. Myös tällainen mikiiriyöppäri. Mä sain myös muutaman kappaleen erilaista heijastinta ja niitä on tärkeää käyttää, koska tuo on super pimeätä. Tästä näkyy ehkä vähän huonosti, mutta mustat sulkakorvikset. Mä sain myös mun mummolta mustan ihan peruskalenterin, joka on tosi kätevä. Ja totta kai villasukkia ja lapasia. Ja nää oli musta niin ihana väriset, koska rakastan vihreää. Villasukat on ihania. Että. Liittyen myös itse tehtyihin asioihin, mä sain myös tällaiset super kivan väriset säädöstimet. Uskokaa tai älkää, mä rakastan yli kaiken sitä, että on mukava olla, joten aamutossuja. Musta tuntuu, että viime vuonnakin mä esittelin aamutossuja aika monet. Mulla on täällä tällainen yksi pieni karvainen kaveri täällä, joka on kuin koira, tykkää syödä mun aamutossut. Ja niistä viime vuoden aamutossuista on tuskin mitään jäljellä. Tulivat siis tarpeeseen. Sitten sain myös tämmösen vanelmantuoksu... Onko se vanelma? On se vanelma. Vanelmantuoksuisen suihkukeelin. Ja mun toinen mummi pompeli itse tällaisen super siistin Marimekon kangaskassin. Ja mä rakastan tätä niin paljon. Tää hajosi pikkasen, mutta mä näytän sen silti. Ja mä oon niin surullinen, että tää meni rikki mun laukussa. Että mun veli Kasper leipoi mulle petsi joulupiparin. Ja tää on niin söpö. Mä en ois halunnut edes niinku avata tätä tai mitään, mut nyt se on rikki, joten tarpeeksi syötän. Mä sain mun isovanhemmilta samalla lahja kuin mun veli, eli me päästään Yyteriin ensi kesänä retkelle ja me mennään siellä sellaiseen kiipeilypuistoon. Mutta sain sellaisen kivan kesämatkan heiltä sitten ja olen super innoissani siitä. Siitä puheen ollen, että tykkään, että on mukava olla, niin mä sain mun äidiltä tällaisen ihanan pörrösen peiton ja mä niin toivoin uutta vilttiä, koska mulla ei ole hirveästi vilttejä. Joten mä olin niin iloinen tästä, että voi kuulkaa, jos te seuraatte mua Instagramissa ja katsotte mun Instagram-storea, niin te olette nähneet tämän jo monesti siellä. Mä just jouduin purkamaan mun sängyn petauksen, kun mä otin tän pois siitä. Kuka muu inhoa perata niitä sänkyjä? Nostaa käden ylös. Sain tämmösen ihanan Body Shopin pienen paketin, missä tulee vartalovoide ja suihkukeeli ja tuoksuu mandariinilla. Ja tää tuoksu on ihan super ihana. Mä sain myös 20 lahjakortin Body Shopiin ja suklaata. Näitä oli myös toinen rasia, mutta mä saatoin syödä sen. Mä just älysin, että mun pitää mennä alakerrasta hakemaan vielä kaksi juttua, mitä mä näytän teille. No niin, mä olen taas täällä. Mä sain myös mun äidiltä tällaisia mini-kakkuvuokia, josta mä olin super iloinen, koska mä tykkään leipoa kauheasti. Tämä lahja. Mä toivoin tätä vähän NS-vitsillä, mutta kyllä mä siis oikeasti toivoin myös tätä. Ja se on liekitin. Ja voi kuulkaa, me kutsutaan tätä mun äidin kanssa liekinheittimeksi. Ja musta tuntuu, että liekinheittin ei näytä tältä. Mä en oo äsken nähnyt sellaista. Siinä pääsen liekittämään morenkia ja crème brûléetä ja toivottavasti en polta koko taloa puroksi. Mut joo, tämmönen. Tää näyttää järkevältä, kun mä otan pikkukuvaa tällä videolla. Joo, musta tuntuu, että siinä oli kaikki lahjat, mitä mä sain tänä jouluna.
Seis, ei ollut. Mä nyt tässä suoraan editoidessa muistin, että mä sain mun ihanalta ystävältä tällaisen supersöpön pitsipurkin, jonka sisällä oli sydänkynttilä ja suklaata, jotka ovat kadonneet sieltä, koska mun äiti söi ne. Joo. Mä oon niin kiitollinen jokikiselle, joka osti mulle joululahjan. Tää joulu oli ihan supermahtava, oli ihan tunnelmallista ja oli ihanaa viettää aikaa perheen kanssa. Ja mä toivon myös, että teillä kaikilla oli aivan ihana joulu. Ja kirjoittakaa tuonne kommenteissa ihmeessä, mikä oli teidän mielestä parasta teidän jouluaatossa. Kiinnostaisi tietää kovasti. Ja joo, joulu ei oo kyse lahjoista todellakaan. Haluan sen vielä tähän loppuun sanoa. Piti kuvata tää, kun mun isän antama joululahja tulee postista, mutta se tulee todennäköisesti vasta uuden vuoden jälkeen. Ja mä en halua, että mennä sit silleen niinku tammikuun ekapäivä, mä oon silleen, mitä sain joululahjaksi vuonna 2018. Joten mä päätin tehdä tän nyt. Joo, muutenkin nyt on lähiaikoina tapahtumassa hirveästi kaikkea. Ja mä kerron siitä mun seuraavassa videossa, joten kannattaa ihmeessä katsoa, jos teitä kiinnostaa, miten mun vuosi 2018 meni ja mitä mä oon suunnitellut vuodelle 2019. Ja aika paljon kaikkea hullua on tapahtumassa, joten... Mutta toivottavasti, että tykkäsitte tästä videosta ja me nähdään ensi videoissa. Moikka!